Huomenta. Se on kesällä ollut tyylinä kävellä tälleen vähän vapaamielisemmin täällä. Ettei tuu liian kuuma. Onneksi kesällä voi olla tälleen. Kesällä voi olla tälleen, että miten se menikään? Sattui vahinko. Tätä hyvää on. On 4 euroa kilo. Mun mielestä se on huijausta, saatana, kun päätetään. Paketin yläpuolella oleva hinnas 4 euroa. Harhaan johtavaa mainintaa. Hyvästä. Se mainin on tottunut siihen, että pitäisi olla toi. Jos on paketista kyse, niin pitäisi olla toi niinku paketin kappalehinta. Koska taas luodaan mielikuva ihmisille päähän, että se olisi halvempaa. Kyllä sen ymmärrän tomaattihyllylle ja kurkkuhyllylle, missä otetaan tavaraa, niin se on kilohinta. Mutta ajatelkaa nyt hernekeittopurkin hintakin. Sen voisi ilmoittaa silleen, että hernekeitto maksaa 20 senttiä. Sitten se lukee pienellä 100 grammaa. Se on myös ihan sama asia. Mikä sitten mielletty asia? Olisiko se vielä tollanen pala tosta otettu tämä namma namma? Täällä on iso jötkäle. Täällä on ihan hiljasta. Siirretään vähän hiirtä, niin vähän mitä tuolta lähtee. Sieltä lähtee tollasta ohjelmaa. Nyt me tehdään kuulkaas. Katsotaan mietin, että miten mä tätä systeemiä nyt sitten niin kuin mikä tää? Skype-puhelin. Missähän se Skype-puhelin muuten menee? Tää on aina ollut se vaikea ja vaatua osuus. Tällä kertaa se onnistui kohtuu kivasti, että saatiin roskat kertaheitolla sinne. Tänne pitäisi keksiä kyllä joku paikka tälle kameralle. Miten sen saisi tähän silleen helposti laittaa? Sieltä rupesi tulee. Laitetaan tosta tietämyskonetta päälle. Sitten otetaan toi tosta ja 38 minuuttia loppuu sensori 10.4 ja nyt sinne voi hulautella vähän sen Mikäs tän tekee? Kyllä se melkein
pitäis tässä olla toi roskis, että sieltä löytyy kaikki sinne talteen. Tai nyt mä voin kyllä heittää vielä tonne roskikseen. Mutta mitäs otetaan? 20? 24? Sitä voi sitten himmailla taas, asennella tätä hommaa täällä. Asennustyökalut on olemassa ja kaikin puolin kaikkia hyvin. Otetaan toi lätkä tosta pois. Noin. Nyt se pitäisi saada tosi puhtaaksi. Ja sit aletaan laittamaan uutta lätkää tänne. Mulla ei ole pesuainetta. Katsotaas lisää videoita hei. Tänne palvelimelle. Tää on kyllä jännä, että löytyy näinkin hienoja videoita, mikä toi 26.5.2009. Katsotaas vielä. Viherho videotuotanto 2009 ja 26.5. onks meillä tää sellaista? 26.5. tuolla on. Tää saattaa muuten olla jo täällä palvelimella. Tää. Mulla on osa täällä on olemassa ja osa ei ole olemassa. Ja ne on missään järkevässä järjestyksessä, mikä on missäkin. Mut mä yritän sen katsoa, onko vai eikö ole. Kohta selviää. Nää muuten on täällä. Onko samat? 12, 4, 6, 7, 6, ohita kaikki, ne oli siellä. Mulla on täällä muuten oikeasti sellaisiakin videoita, mitä ei ole ikinä julkaistu sieltä jostain menneet vuosit. Ne on vaan unohtunut. Tossa ois... Mitähän tossa lukee? 6.6. kun tässä lukee? 4.6. Kumpikohan noista muuten pitää paikkansa? 2009. Se on 4.6. ne on täällä meillä. Katsotaan nyt. 4.6. Täällä varmaan oikeesti nää on. Joo, nää on tuo. Mut koitetaan nyt varmuuden vuoksi. Siirretään ne tonne ja... Silti ne kopsataan. Kaksi. Kato! Samanniminen tiedosto, eri kokonen. Uudelleen nimeä. Kaikki. Niitä kerkee sitten, no siellä on sitten samojakin, mutta Duplicate Finderilla voi sitten katsoa duplikaatteja. Sen näkee tosta, kun laitetaan esikatselukuvat, niin siellä on samoja. Esimerkiksi tossa on kaksi samaa vierekkäin, mutta niitä sitten säädetään pääasia, että me saadaan nämä kaikki herkut tonne pönttöön ja saadaan sitten jaettua teillekin tällaista kulttuurishistoriallisesti tärkeää materiaalia. Jaaha, sitten aletaan. Mites tää nyt saatas tehtyä? Tosta lähtee. Tosta lähtee. No.
Noin. Ja sitten pistetään se siihen vaan. Painetaan kunnolla. No, se on nyt sit siinä. Se on nyt sit siinä ja sit pitää aktivoida tää himmeli. Tuolla muuten tuli joiteri. No. Haluatko käynnistää uuden nyt? Kyllä. Sit siitä se lähtee. Se on nyt taas 2 viikkoa siinä voimissa ja mä tollasen näin. Kyllä tää tekniikka jollain tavalla on edistynyt. Tämähän on väärässä paikassa, sehän pitäisi olla tuolla. Mut kun ei se pysy siellä. Tää pikkasen näyttää väärin, mut se näyttää kyllä riittävän hyvin sinne päin, että kunhan nyt vaan jymähtää siihen kiinni, niin se on tärkeää. Tää muuten jätti osan kopioimatta. Nyt mä voin varmaan laittaa jo paikan takas kiinni. Tunnin päästä näkee taas numeroita. Tunnin päästä taas näkee numeroita. Onkohan tuolla nyt kaikki? Kyllä se näyttää, että siellä olisi kaikki, mutta osa jäi kyllä kopioitumatta. Onko tässä joku vika tässä levyssä? Tää ihan ehjältä näyttää, mutta kyllä mä luulen, että siellä on kaikki paljon. Sitten on 2/2. Katsotaas, mitä se sanoi. Jaa, tää jäi tänne. Tää jäi tänne. Miksei nää nyt oikeesti osaa lopettaa? Katsotaas mitä tää nyt sanoo. Täällä on samoja tiedostoja. Kyllä se pikkuhiljaa tämäkin menee. Menihän se VHS-prokkis kiinni, miksei tämäkin sitten menisi. Tässä ei lue mitään, tässä vaan lukee niin kuin avit. Kyllä mulla näitä tötteröitä riittää, mutta katsotaan mitä täältä nyt sitten löytyy. Mitä täältä nyt sitten löytyä? Sehän löytyi siihen. Mitäs täällä on? Täällä on muuten vanhaa matskua. Minneköhän tää pitäisi tumpata? Täällä on tosi vanhaa materiaalia. Otetaan muuten äänet pois, kun ei tiedä, vaikka siellä olisi musiikki soimassa. Mitäs täällä on tehty? Täällä on käyty tankkaamassa 3 eurolla. Onks hintaa missään näköisellä? Täytyy ruveta kattelemaan näitä. Se vähän pätkii. Mä oon ollut. Mikä tää on? Sellahti keskusta. Ei oo sitäkään asemaa, mutta ei enää olemassa.
Sel Lahti. Ties millä autolla mä oon ollut? Peukeutilla autoliikenteessä. Sellaista. Tällaista tää on. Sitten viedään ne roskat taas välillä pois. Roskat viedä pois. Ettei ala haisemaan. Roskat! Kohta pestään astioita. Tulin tänne välillä. Tää on vähän tällainen paskavarasto vaan nykyään. Mut en mä tiedä. Lähtisiköhän tää henki, jos tästä tekis yhden lähetyksen tällä kaudella vielä. Ei oo muuten enää sitä rakilluun muuten mikseri. Mä muistin oikein, että siellä pyörii mikseri. Katsotaas minkälaisia on. Jeesus, kyllä tästä on oikeesti hei. Ihmiset tykitetty. Joskus ohjelma. Toihan on kytkemättä tää yksi mikseri täällä. Katsotaas nyt sitten. Tää pitäisi täällä jossain kohtaa laitella kuntoon. On tää kyllä päässyt rappeutuneeseen olotilaan. Mahunkohan mä tänne välittää? Iso maha. Oi. Eihän mä mahu tänne. Millä mä pääsen ryönimään tänne? Pääseekö tänne? Tää on oikeesti hei laitettava kyllä kuntoon tää lähetysyksikkö. Siinä olisi muuta. Yksi mikseripöytä, mikä on ollut helvetin pitkään täällä pyörimässä. Siinä on voiskohan tää olla toimintakuntoinen? Tää on just sellainen hyvä. Tää on just sellainen pikkunen. Tolla on tehty muuten ihan saatanasti lähetyksiä tälle. Mut siis niinku, tää on niin hyvä. Tää on oikeesti ihmiset ollut niin hyvä. Mä muistan, kun tästä tehtiin lähetystä ja tässä oli kuulokkeet päässä ja täällä on tehty niin paljon. Tervetuloa tänäkin perjantaina kuuntelemaan Pasiradion lähetystä. Pasiradio on tällä kertaa täällä Tenojoen rannalla. Kävin juuri uimassa ja pääsin nautiskelemaan tästä raikkaasta ja ravitsevasta tunnelmasta, minkä tämä Lapin luonto meille antaa. Mutta nyt on aika palata maanpinnalle ja jatkaa tässä normaali lähetyksiä. Tää paskalaja pitää saada kyllä hei ajoa. Ei siitä tule mitään. Mun pitäisi sähköt tehdä tänne. Eli kumikaapelia tarttis. Onkohan se muuten se yksi läppärin virta lähettää? Se on niinku jotenkin jonnekin hävinnyt. Mä en yhtään muista, missä se on. Täällä mä oon sitä viimeksi käyttänyt. Mut täällä sitä ei nyt sitten näy. Tää pitäis kuulkaas kokonaan kantaa kaikki ulos, ihan kaikki, tyhjäks tää alue ja alkaa rakentamaan uudestaan. Tääkin on täys pölyä. Tää liuut tuntuu vielä ihan hyvältä. Tää riittää kyllä. Ei vittu kun taipun.
kärsisikö se nyt taipua takaisin? Ei se nyt kauheasti voi oikein taivuttaa. Millähän sen saisi? Nyt se taipui vähän. Toivottavasti se kesti sen. No. Tässä olisi muuten ihan hyvä mikseri. Behringerihan se on sekin. Mä pääsin joskus käymään, se oli joku liikeukko, mikä oli takuupalatuksena tullut Behringereitä. Näistä oli osa kanavista, oli pimeänä. Tuon mä otan tuohon talteen. Tota ruvetaan muuten nyt kutkuttelemaan. Jos se vaikka saataskin ajoa, olkoon siinä. Missähän se on muuten se läppärin virtale? Tää pitää saada kyllä käyttöön, tää himmeli. Tää oli oikeesti, siis onhan tää käyty Lapissakin. Missähän se on? Onkohan se toi levy? Meillä oli levy tossa. Laitettiin levy tohon, että siihen pääs nukkumaan. Mä en vaan tiedä, missä se levy nytten menee. Eiku se on varmaan tossa alla, tossa patjan alla. Siis tää koppi on kuulkaas kiertänyt niin helkutisti joka puolella. Se on ihan uskomaton määrä, mitä tää on mennyt. Mä tarttisin jonkun jeesaamaan. Tää pitäis pistää ihan palasiksi tää faunu ja rakentaa uusiksi. Kaikki uusiksi. Ei siinä mene kuin yksi päivä. Yhden päivän homma se on. Täällä on nääkin irti, ei täällä voi lähteä mihinkään ajelee. Toi jo halennu. Kyllä tässä rakentamista muuten on. Mutta tuolla on monitori. Tuolla on monitori. Yksi, kaksi monitoria. Tuossa oli joskus yksi monitori. Siihen kun löytyisi jonkun söpön pikkusen monitori, niin se olisi hyvä. Tuohon eteen niitä ei voi laittaa, kun noi pitää näkyä. Missäköhän se on se mun laturi? Kaikki nää pitäisi rakentaa uusiksi. Ihan kaikki. Siinä on sähkömiehen kynä. Tätäkään ei kuulemma saisi käyttää, jos palaa toi valo. Sieltä kuulemma voi saada sähköiskun. Hei, tämähän on tää vanha tuttu viinalasi. Tästähän on juotu muuten aika paljonkin aikana. Hei, kyllä tälle jaksolle pitää saada täältä vielä yksi lähetys tehtyä. Kyse nyt vaan silleen, kuulkaas, menee. Siinä lähti tyyppi, mikä haki, tai sopimus tossa noin, että menee niin kuin viimeistä piirtoa myöten hommat oikein. Mihinköhän mä sen nyt sit laitoin? Onkohan se tämä? Oiskohan toi ehjä? Lähetään testailemaan. Siinä on se ruiskuttavat jotain. No tulla ruudut kattomaan. Just no niin, tässä lähdetään. Tässä se nyt näkyy. Tuu katto. Mitä siinä nyt lähtee? Onks tää nyt niitä Naton lentokoneita vai onks tää joku radioamatöörilentokone vai onks tää muuten vaan eksyksikö tää Suomen silmätilasta? Mitä sanon kohta, mikä kone se on? Täällä on flight, joo. Ei näe mikä moottori siinä. Flight radar on tässä näin ja se on päällä. Punainen valo vilkkuu ja näyttää maailmanlopun laitteelle ja se on Pekingistä Lontooseen. Joo. Ai tää kone? Tämä kone on Pekingistä Lontooseen. Mistä tänne tulee? Menis nyt sinne Lontooseen ja äkkiä. Airbus A350-941 eli aika iso koko. Nyt se meni puun taakse. Näettekö te? Puu tuli eteen sinne. Siinä on yksi hyvä puoli. Jaha, tällainen pieni ilta-ajelu vielä tässä. Ja sitten nukkumaan taas. Vanhukset käy nukkumaan jo hyvissä ajoin, alkaa olla se vanhuuden väsymys jo iskenyt tähän, ettei oikein jaksa enempää. Odotellaan, että ja katsellaan,
valojen vaihtumista. Nonni, nyt saa mennä taas. Nyt saa mennä! Oi oi. 18 astetta lämmintä ja syyskuun mikä päivä nyt on menossa? On tää kyllä. Syyskuun 9. päivä. 9.9. on nyt ja... Ja tota... Lämmintä piisa. No ei mulla sitä mitään vastaa, mentäs vaikka koko vuosi tälleen vähän lämpimämmissä merkeissä. Oishan se ihan kiva, kun palmut alkais kasvamaan ja leijonat kulkis tossa pitkin ja papukaijat lentelis ja laulelis ja huutelis meille asioita ja se olisi oikeesti ihan, kävis kyllä mulla hienosti, ei siinä mitään. Ehkä se ei nyt kuitenkaan ole se globaalisti ajateltuna se hyvä juttu. Näin nämä liikennevalot hoitaa näitä päästöjä. Meidän piti pysähtyä tähän näin ja tota, nautiskellaan tästä. Näin me päästetään taas vähän päästöjä tästä, kun me lähdetään liikkumaan ja energiaa kuluu. Kun enemmän kiinnitettäisiin huomiota näihin vihreisiin linjoihin. Tässä on muuten semmoinen juttu, että tässä pitää ajaa lievää ylinopeutta. Tässä on 50 rajoitus, niin mä vedän nyt 61. Jaa. Olis pitänyt lähteä vähän rapeemmin liikenteeseen. Tää on just hyvä esimerkki hei siitä, että nää on ihan väärin suunniteltu. Nää on ihan väärin suunniteltu. Ei näin saa näkään hirveästi päästöjä oota. Nyt taas piti pysähtyä ja liikkeelle lähtöhän vie sitä energiaa tässä. Ja se taas tarkoittaa sitten sitä, että tässä nyt sitten sitä polttoainetta palaa ja samalla ilmasto tuhoutuu. Ilmastoa on pilattu. Niin näin tässä nyt sitten tätä ilmastoa pilataan ja nautiskellaan tätä hommaa. Jokohan se vaihtuu. No niin, nyt pääsee menemään vasta. Nyt pääsee vasta menemään. Ai, kun minä muistan sen ajan, kun ei ollut Upon siltaa. Tossa oli tasoristeys ja siitä sitä sitten vaan polkupyörällä mentiin. Siitäkin taitaa olla jo muutama vuosi oikeasti aikaa kulunut. Noista valoista päästiin läpi ilman pysähdystä. Miten seuraavista valoista? Sittenhän mulla ei enää valoja ollenkaan. Jos näistä vielä pääsis läpi, niin kyllä täällä nyt jotain järkeä on, mutta monesti ei oo päässyt näistä läpi. Nyt näyttää hyvältä. Nyt näyttää todella hyvältä, että pääs läpi, että heilattaa silleen niin kuin kuuluukin. Täällähän on joku 50 villitys. Viidenkympin villitys oli täällä. Oi, oi, oi. Täällä tonttia vai mitä täällä tehdään? Siinä menee kettu. Koetti muuten.
enkä ehtinyt saamaan tarkentaa tätä kameraa. Kettu meni. Minnekään se muuten meni? Missä se muuten on? Se hävisi joku. Ei näy sen. Kyllä se tää haistui nyt. Mä en tiedä, miksi se meni sen näköisesti, että se vähän nilkutti. Näytetään. Ei sitä varmaan enää näy. Tässä se meni jonnekin. Kettu meni metsään. Tuolla kiivuu jotain. Pusikossa. No mun mielestä se meni tänne. Mun mielestä se meni tänne. En tiedä, ehtikö tulla vilaustakaan siitä ketusta. Tää kyllä sai vaikuttaa. Ei me lähetä nyt etsiä sitä kettua. Kettu meni metsään. Noniin. Taas varmaan niin höhlä ollut, että se olisi lähtenyt perään. Minnekään se kettu oikein katosi? Ai ai. Kuinka paljon noita kettuja muuten on Suomessa? Onko sitäkään mitään tietoa, että kuinka paljon on kettuja? Tästä se meni, jolkotteli. Pitäisi saada nopeampi kamera. Siis kameran pitäisi olla semmoinen, että kun sä vedät tuosta ton kuvauksen päälle, niin se pitäisi niinku saada... Se pitäisi saada alle 5 sekunnin päälle. Komea lada. Varmari lada. Hieno peli. Nätisti kulkikin ja kävi. Joo, semmoista se on, mutta ei me nyt ketturepolaista saanut paremmin kuvattua. Tuskin tuli ollenkaan.